Garden on suomalaisen muodin keskus, joka kokoaa yhteen saman katon alle paljon suomalaisen muodin toimijoita. Meillä on 8 muoti- ja asustebrändiä, luonnonkosmetiikkaa, kirjakauppa sekä kahviloita ja ravintoloita. Kun me lähdettiin miettimään, että ketä Gardenissa pitäisi olla mukana, niin lähdettiin katsomaan, ketä suomalaisia brändejä on sellaisia, jotka ensinnäkin pystyy avaamaan pysyvän liikkeen Suomeen ja joilla on ehkä jo myöskin kansainvälistä toimintaa. Ja sitten hyvin tärkeänä tekijänä oli myös sellainen yhteinen arvomaailma ja arvopohja. Garden on hyvin yhteisöllinen paikka. Me tehdään paljon tapahtumia yhdessä ja viestitään yhdessä. Ja totta kai asiakkaat, jotka tulee Gardeniin, niin yleensä kiertää läpi sen koko valikoiman. Eli myös se oli tärkeä tekijä, että minkälainen synergia me pystytään luomaan. Gardenin toimijoilla kestävä kehitys näkyy esimerkiksi tuotannossa. Eli kaikki Gardenin vaatteet, asusteet, tuotteet on lähituotettuja Euroopan unionin alueella. Eli ne on todella kestävistä, laadukkaista materiaaleista valmistettuja tuotteita, jotka on tehty kestämään aikaa. Ja myöskin niiden huoltamiseen annetaan ohjeita ja moni brändi tarjoaa huoltopalveluita. Gardenin brändeillä toteutuu jo hyvin moni näistä kriteereistä. Eli on lähituotantoa. Tuotetaan kierrätetyistä materiaaleista tuotteita ja myydään ainakin kampanjanomaisesti oman brändin second hand -tuotteita. Sitten tässä palvelussa on kiinteistöön ja tiloihin liittyviä kriteerejä, muun muassa valaistukseen ja jätehuoltoon liittyviä, jotka on kunnossa. Ilmarinen, joka omistaa tämän kauppakeskuksen, oli heti hyvin avoin ja valmis. Ja ihan asiasta neuvottelemalla päästiin hyvinkin nopeasti siihen tilanteeseen, että saatiin sekä nämä sähkö- että lämmityssopimukset vaihdettua. Kestävän kehityksen mukaiset valinnat pitäisi olla mahdollisia kaikille ja ne on meidän asiakkaille hirveän tärkeitä, ne on meille tosi tärkeitä ja sen takia me halutaan vuoropuhelussa meidän asiakkaiden kanssa viedä tätä vieläkin parempaan suuntaan.